Mä vittu tapan itteni, niin maanantaina pääsenkin vittu hoidon arvioon. Mä sanon, miten tää viikonloppuna. Mä tapan itteni, älä uhkaile. Ne antaa mulle jotain lääkettä. Lääkettä, himaa. Mä sanon, ei mun toimi mitkään lääkkeet. Lääkettä ja himaa. Kävelet pitkä niemeen, huudat, että haluut apua. Ne ei usko sua, vaik sanot, että ittees haluut satuttaa. Ne määrää tabuja, lähettää sut kotiin, vaan oot psykosissa, mut et silti pääse vuodepotilaaks. Kun on päihdetaustaan, ei ota sua tosissaan. Oot yks monista, joilta apu menee ohi vaan. Onks ne sokeit, eiks ne nää sun monia arpia? Kohtelisko lääkäri samalla tavalla omia lapsia? Oot tyhjän pääl, sut hylätään ja se on syvältä. 10 itsemurhaa yritystä, eikä ne ymmärrä, ettei sulle oikee vaikka yksin kotona. Etkä pysty koko ajan lisää vaan odottaa. Tunnet pelkkää pelkoa, ahdistusta, surua. Ittees koitat lääkitä viinalla ja subulla. Moni netis haukkuu, vaikka oot ihana. Nyt yliannostuksen takia sairaalassa tipassa. Tuttu paikka, tuo hetken turvaa. Aina kun oot yrittänyt itse murhaa. Vanhemmat on huolissaan ja yrittää auttaa. Aina hetkeksi saat niiden sylissä rauhan. Siis jos ne lääkkeet ei väsytä, mä voin vedä vittu raatteet oikein. Vittu mä teen TikTokin, missä mä sanon, kuulkaa kaikille, että Suomen valtio teki mulle tällaiset kuusit ja heilu veivi. Huhtikuussa 22 laitoit mulle viestiä, et onko ehtinyt osastolla 2 biisiä miettiä. Kerroit miten oot ollut monta kertaa teholla ja ihmettelit, et miten oot vielä elossa. Arpia kehossa, äänet pääs kehottaa, lopettaa elämän kun kaikki liikaa pelottaa. Olit monta kertaa apua koittanut hankkia, vetänyt lääkeet ja viinaa, mut aina soittanut lanssin. Olit kyllästynyt siihen, et ikin apua saa, vaikka sanoit, et tuut vielä itse satuttamaan. Miten ei Suomessa kukaan voinut suojella 18-vuotiaana isä löys sut kuolleena. Ei tässä oo järkeä, itkua mä pidätän, sä olit mulle tärkeä, mulla on sua ikävä. Miks niin nuoreena lähdit kohti taivasta? Vaan siksi ettei täällä auteta sairasta. Pahast maailmasta parempaan paikkaan lensit. Mä tuun pitää aina sun tarinan hengis. Pahast maailmasta parempaan paikkaan lensit. Mä tuun pitää aina sun tarinan hengis. 6. huhtikuuta 2022 Instagramissa tuli viesti sulta. Siis eikä, osastolla biisillä on jo 1 miljoona kuuntelua. Jos haluaisit tehdä sen tokan osan, niin tässä kun täytin 18, on tapahtunut ihan helvetistä. Ja se, että nyt kuollut on ihme, mut varmaan saisit siitä hyvän biisin. Kuukausi ton jälkeen seuraava viesti oli sun isältä. Miten se oli löytänyt sut kotoa kuolleena. Mä lupasin kuitenkin tehdä tän osastolla 2 biisin ja tässä sun kuoleman jälkeen moni on laittanut viestiä ja on tajunnut ja huomannut kuin tärkeä sä oot ollut monille ihmisille. Täällä olisi ollut moni, jotka olisi halunnut auttaa. Toivottavasti sulla on hyvä olla nyt siellä uudessa paikassa. Toivottavasti sä oot vihdoin saanut sen rauhan, mitä sä ansaitset. Sun äidillä, isällä, sukulaisilla, kavereilla ja kaikilla on sua kauhean ikävä. Lennä kauas, lepää rauhassa. On ollut tärkeä ja anteeksi, että mun apu ei riitä.